Kiuruveden iskelmäviikko ja perjantai-iltapäivää vieteltään. Juha-Matti juuri lopetti tuossa oman esiintymisensä isolla lavalla. Heipä hei ja tervetuloa Kiuruvedelle. Kiitos, kiitos. Kiitos. Tämä onkin sinulle ihan tuttu paikka, tämä Kiuruvesi. No joo, 11 vuotta kerkisi vierähtää, kun nyt tuli toisen kerran tänne. Mm. Et hieno oli tuolla näin vuosien jälkeen. Mm. Hyvä tunnelma taisi olla äsken esiintyä. Aivan mahtava. Harvoin mä oon kokenut tämmöisiä juttuja, että kyllä ne konsertit on kuitenkin mitä voisi tehdä, koska mulla on niin paljon, oon tehnyt 17 levyä, niin sieltä löytyy niin paljon biisejä, joita ihmiset niin kuin, jopa pyytäneet esittämäänkin, mutta kun ei kaikkia voi esittää ja tuoda niin kuin, vähän kenties pienemmällä kokoonpanolla ihan, ja semmoisia akustisia konsertteja, sen mä halusin tehdä. No sinulla tosiaan on useita hittejä, olet esittänyt ja levyttänyt. Onko joku niistä noussut omaksi suosikiksi? Joo, kyllä lähdetään sitä Fanifanista liikkeelle. Sitten Volkat ja Pieni ja lämpöinen voit unohtamaan, Yksi yö rakkaudella. Nyt on viimeisin hitti on sitten tämä Haikeus. Ja mä uskon, että Kari Tapion muistolaulu, jonka Tapio Lauhamaa teki, Örebrossa asuva säveltäjä, teki laulun Mestari, josta mä odotan vielä kovaa juttua, että se on aivan upea biisi. No 50 vuotta on kulunut musiikin parissa. Millainen tuo taival on ollut? No, tuntuu näin tässä vaiheessa, että semmoinen aika nopeasti 50 vuotta. Mm. Että mä muistan, kun mä tein ensimmäisen levy Fani, niin hyvin muistan sen studioajankin Chris Johanssonin kanssa ja ketä siellä nyt oli muita. Mutta niin kaikenlaista on tapahtunut ja levyjä on, ennen kaikkea musiikkia on saanut tehdä tänä aikana, että sinne minä pyrin pikkupoikana just, että mä haluan tehdä paljon musiikkia ja levyjä. Mm. Ja pääsin sinne sitten. No nyt vietetään tosiaan 50-vuotisjuhlavuotta vietät, niin mitä kaikkea tähän vuoteen vielä kuuluu? No keikkoja aika paljon tehdään tämän vuoden puolella ja toivotaan, että jotain konserttijuttujakin sitten syksymällä. Mm. Että siihen pitää tähdätä, koska tämä oli niin upea juttu, että mä haluan kuitenkin tehdä semmoisia pieniä konserttisaleja, että ei mitään isoja. Ja nätisti, akustinen meininki kenties sinne sitten haaveissa on tämmöiset jutut on. Uusi levysi Jylhämaa on saanut hyvän vastaanoton. Se valittiin kuukauden levyksi paikallisradioiden äänestyksessäkin. Millainen merkitys tuolla on ollut? No se on aivan mahtava, koska se on niin kuin loistava biisi. Se on erittäin hyvä tanssibiisi. Kyllä mä sanoinkin tuolla salista tai tuolla areenalla, että jos olisi tehty 80-luvulla tämä biisi, niin tämä olisi valtava hitti. Että Veikko Samuli vaan osaa tehdä hienoja lauluja. Se on, ja Timo Jokinen teki tekstin, niin siinä se on koko paketti. Kiitoksia oikein paljon ja mukavaa kesää. Kiitos samoin sinulle ja kaikille muillekin.